tervetuloa taas tänne talliin, tai itse asiassa me ei täällä tallin sisällä olla kauaa, lähdetään kohta tuonne ulos puskemaan. Mä innostuin siitä viime kertaista piha-ajosta sen verran ja jäi vähän harmittaa se, että ei saatu enempää vauhtia ja sitten ei ollut oikein näyttäviä luisuja. Nyt koitetaan uudestaan, eli mä hetken päästä tarkastan Volvosta öljyt ja sitten vielä rengaspaine. Mä hiukan takaa pudotan pikkusen rengaspaine, että jos saataisiin hiukan sieltäkin lisää pitoa. Mä olen myöskin tietä vähän valmistellut, mä näytän kohta, että miten siellä menee, mutta tämä video on siis puhtaasti pelkkää hauskanpitoa ja tarkoitus, että saadaan toi Volvo näyttämään sivuluisuun. Mulla on sisäkamera ja sit mä koitan virittää tämän kameran tonne tien semmoiseen mutkaan, että saataisiin näyttäviä luisuja. Niin mä katson, että montako mä saan ajettua ja katsotaan sitten, että mikä niistä onnistuu parhaiten. Mutta ei mitään, mennään katsomaan, minkälaisessa kunnossa toi tien on. Tein täällä vähän valmisteluja, niin jospa nyt pääsis tuolta postilaatikolta vähän vauhdikkaammin. Nyt en tiedä, että paljonko tää auttaa tuohon pitoon, mutta postilaatikolta on tarkoitus nyt ja tosta missä hiekat loppuu, niin sit siitä vähän luisuu.
Volvo pelaa hienosti, mä annan sen taas hiukan tossa tokeentua, niin mä hiukan sääsin sitä tyhjäkäynnin palautus tai kasuvarin palautusjousta. Nyt se palauttaa ihan nätisti, niin se käy tyhjäkäyntikin ihan nätisti. Käräs katto, minkälaiseen kuntoon tie on tullut. Täällä on niinku jäljet ihan oikeassa reunassa, niin sen taitaa hiukan ottaa aina tohon kiinni, tohon valliin. Niin ja tää on aika yllättävän hyväksi saatiin tää pito on kohtuullinen, että tästä on kyllä hyvä lähteä, että sellainen mitä toi kyllä kaipaisi, niin on se tasauspyörästön lukko, että nyt kun se on yhä vain toiselta puolelta, niin pidon kanssa on koko ajan ongelmia. No niin, sitten lähtee kolmas setti, katsotaan ajanko vielä sen jälkeen, mutta nyt muutettiin vähän kamerakulmaa, katsotaan minkä näköistä kuvaa saada. Täälläkin on ihan ok, että hiukan se edelleen tuntuu kuumalta, vaikka tässä on jo puoli tuntia siitä ajosta, niin ylävesilet kun tuntuu kuumalta, niin tietää, että kyllä siellä vesi kiertää. Vähän se on huohottanut tuohon näköjään öljyä tuohon, mutta ei pahasti.
pahasti, niin täällä näyttää kaikki ihan okolta. Nämä renkaathan mulla ei ole kovin kaksiset, eli täällä on tämmöiset vanhat Volvon nastarenkaat. Mutta täällä on kyllä täällä jonkun verran näitä nastoja, että näillä tämmöisissä piharalleissa vielä ihan hyvin pärjää, tai jos haluaa lähteä johonkin talviajopäiville, niin näillä kyllä vielä pääsee. Ei muuta kuin kiitos taas, kun katsoit tämän videon. Muista laittaa peukkua ylöspäin ja sitten laita kommenttia tuonne alakertaan. Mielelläni kuulen, että miltä ne luisut näytti sinne ruudun toiselle puolelle, ja voi laittaa palautetta, että jos haluatte jotain muuta testiä tuossa vielä tehtävän. Mulla on nimittäin semmoinen suunnitelma, että mä hitsaan tämän tasauspyörästön. Mä olin jo kattonut vähän mallia, ja seuraava homma, mitä mä Volvolle tein ennen kuin mä rupean laittamaan noita kaasareita, niin otan tuolta takaakseni pois ja otan sieltä tasauspyörästön pois ja hitsaan mulle lukon, niin sitten rupeaa pyöriin molemmat pyörät, niin saadaan sitten vielä kovempia luisuja. Mutta ei mitään. Tosiaan muista pistää peukkua, kommenttia, jos et ole vielä tilannut, tilaa kanava ja paina kelloa, niin tiedät aina, milloin uutta tulee. Hei muuta kuin se on moro!